Ronttosten Ville Huuskonen voitti maailmanmestaruuden viime vuonna. Oltiin Viron Viljandissa. Miten se oikein tapahtui se koko asia? No se oli finaalin eka heittoa. Siihen ladattiin ensimmäisellä heitolla se tärähti vasenta rojaa pitkin. Ja sitten vähän jännitettiin, matala heitto jännitettiin, että onko sektorin sisään vai ulkopuolella. Ja onneksi kääntyi sitten oikealle sektorin sisään. Ja kyllä sen sitten huomasi siinä saapas ilmassa, niin katsoin, että nyt se lentää ja onneksi sisälle tuli niin hyvä fiilis. Se oli maailmanmestaruuskisojen kaikkien aikojen pisin heitto yli 61 metriä. Joo, osui hyvää paikkaa. Miten sen jälkeen, kun takana hyvä heitto ja silti siellä on sellaisia aika uhkaavia kilpailijoita, jopa ihan oman seurankin piiristä? Joo, siinä odoteltiin, että tuleeko se Saku sieltä ohi, sitä mä vähän odottelin siinä. Mutta kyllä se eka heitto kyllä omalla kohdalla laukas vähän sen jännityksen. Loppukisahan siinä meni sitten vähän plörinäksi, mutta hyvä fiilis. Joo. Kyllä sä kuitenkin jouduit koko ajan miettimään, että jos tulee vastaus jostain päin, niin sitten pitää vielä vastata. Sitten pitäisi vastata uudestaan. Yrittää ainakin parhaan mukaan. Joo. No mites sitten, kun homma oli selvä, niin siinä vaiheessa oli fiilikset? No eihän siinä voi olla kuin hyvät fiilikset. Voittaa maailmanmestaruus omalla ennätyksellä, niin silloin on tehty kaikki voitava. Sun ennätyshän parani vissiin 4 metriä. Varmaan jotain sellaista. Suurin piirtein. Ja siitä voidaan ilmeisesti kuitenkin sanoa, että se oli aika nappiheitto. Se oli siihen mennessä. Nyt vaan odotellaan sitten parempaa. Se oli siihen keliin. Se oli siihen keliin hyvä. Nyt odotellaan parempaa heittoa joku päivä. Joo.